piilopaikka on syntynyt jo jokunen vuosi sitten ja se kertoo tarinaa semmoisesta pienestä tytöstä, joka seikkailee metsässä. Tarina on syntynyt mun omasta lapsuudesta. Mun ympäröivät metsät oli korkeita ja pimeitä ja hieman just jännittäviä. Et metsään mentiin leikkimään, sinne luotiin niinku niitä omia seikkailuja nimenomaan. Mä pidän taukoja silloin, kun työ antaa periksi tai jos joku tulee kyläilemään. Sitten keitetään kahvit ja laitetaan keksit pöytään ja istutaan juttelemaan. Tauot lataa akkuja, tyhjentää pään ja sitten niinku voi mennä uusien ideoiden kanssa jatkamaan töitä. Musta on eka kertaa semmonen keksirasia, minkä voi laittaa sellaisenaan pöytään. No kahvirasia on siinä mielessä kiva, että ensinnäkin tietenkin se kahvi pysyy siellä parempana, mutta että se kestää niitä katseita. Musta olisi tosi kiva, jos tämä kuvitus niin kuin jotenkin herättelisi meissä kaikissa jotain vaikka lapsuuden muistoja tai kaipuuta metsään.